No niin, morjesta. Tervetuloa Lämpötubeen. Tällä kertaa ollaan menossa Marita Taavitsaisen luo vähän kattoo vaihtamaan uutta lämpöpumppua. Niin katsotaan, onko Marita heräillyt jo. No niin, moikka. Tervetuloa. No niin, ollaan täällä Maritan upealla asunnolla. Täällä. Tervetuloa. Kiitos. Oli hienoa tulla ja tuolla asentelemassa ilmalämpöpumppua uutta tilaa vanhan tilalle, niin tässä muutaman kysymyksen ajattelin kysäistä. Voitonmerkki. Kyllä. Parasta mitä voi olla. Joo, miten teillä oli toi on varmaan ollut melkein 10 vuotta tuo ilmalämpöpumppu. Niin. Joo, siis on ollut. Ota nyt. Mä katsoin, että se oli... Aika keljettynyhän se oli jo. Niin, sitä ikäluokkaa se on. Joo, sen verran. Ja kyllä. Se taisi lopettaa niin toimintaansa. Niin, senkin verran ne kestää. Niin, kyllä se aika lailla niin 10+ vuotta on. Me puhutaan. Että kyllä se niin kuin, jotkut saattaa kestää 15 vuotta, mutta joo. Sitä luokkaa se on. No niin. Firmalla. Okei. Okay. Mihin muuten, niin kuin, minkälaiseen käyttötarkoitukseen? Se meni peura. Niin. Niin. Vai asenteen? Minkälaiseen käyttötarkoitukseen, mihin te olette käyttäneet? Niin kuin? Kyllä ihan lämmitystarkoitukseen. Että tietysti me on hirveän pitkiä aikoja pois ja sitten on perhekin pois aika välillä, että milloin missäkin mummilassa ja mammalassa. Niin, kyllä. Niin sitten tietysti semmoista niin kuin peruslämpöä ja sitten kun ollaan kotona, niin onhan, pitäähän se aamulla olla se tunne, että, niin. Että vaikka yläkerrassa nukutaankin, niin kyllä. Alakerrassa. Niin kuin, lämmin vastaanotto, eikä silleen, että joo. Heti villasukat jalas, niin kuin nyt ollaan oltu. Kovas niin, käytös on ollut villasukat, kyllä. Niin varmasti, joo. Se on nyt pari kuukautta ehtinyt olla rikki. Joo. Kyllä. Mutta takaa on tietysti onneksi, että on toi tulisia. Niin sitä aivan, niin. Joo. Se on kyllä hyvä. Mitäs muuta lämmitystä? Takka on tuossa lisälämpönä. Sitten on kattolämmitys, siis ihan suora sähkö. Suora sähkö, joo. Nimimerkillä maksaa. Kyllä. Joo, ja teilläkin on, niin kuin, tässä on kuitenkin neliöitä jonkun 184. Verran. Niin, ja korkeata tilaa, niin, niin ei varmasti ole mikään ihan halpa sähkölasku. Joo, no just maksoin nyt sitten, kun ei ole ollut pumppua, niin ihan hyvä verrata oli siis niin. 360. Joo, kyllä se on paljon, että tuolla pumpulla se pitäisi kyllä saada tiputettua niin kuin niin. Sinne pari sataa euroa. Helpostikin. Joo, pelastettu. Niin, kyllä. Hei, mitenkäs keikkailu, onko vielä jatkunut? No kyllä, keikkailu jatkuu kovaa kyytiä. Että... Joo, mä katsoin, että sulla on keikkakalenterissakin mukavasti kuitenkin. Joo, kyllä. Ihan, ja nyt tietysti jouluna on enemmän sit sellaisia konserttiluontoisia, että ihan tanssipaikkoikin tehdään. Sitten kesällä taas. Ja... Joo. Tähän kausittain tammikuvalla Kanaria on niin 15 vuotta tähänkin mennessä. Aa, okei. Okay. Etelän lämpö. Sitä odotellessa, kyllä. Kyllä. Mutta ihanahan täällä on kierrellä tunnelmallisia. Joo, joulua. Varmasti se on niinku kiva aika. Oo. Ja jouluna itse niinku laivalla sitten. Joo, aivan. Pukkia odotellessa. Niin, kyllä. Onkohan enää jäljellä lippuja sinne konserttiin? En tiedä. Kannattaa katsoa. Niin, kyllä. Viikkarilla ainakin joo. Että, kyllähän ne ei ne ihan puukkaa sitä laivaa täyteen käy, koska se joulun on vähän erikoistapaus. Me ollaan ollut jo mun mielestä 4. joulun, kun me ollaan. Niin, joo. Niin, kyllä siellä on tilaa ja tunnelmaa. Se on vähän erilainen kuin perusristeily. Joo, ihan varmasti. Vähän pidennetty ja ruokaa on vielä niin triplaten enemmän kuin muulla. Ja... Sitten sitä on riittävästi. Ja juomaakin siellä on ja mitä siellä nyt kukakin haluaa. Kyllä. Hyvää musiikki. Joo, sitä varsinkin. Hei, kiitoksia. Välillä pääsit antaa niin lämmitysasioista vähän tämmöistä kommenttia. Niin kohta varmaan saadaan pumppu käyntiin. Ja... Saahan taas sähkölaskut alaspäin. Niin, kaukosäädä. Taas uusi kaukosäädä. Niin, uusi kaukosäädä. Kyllä. Rakastan kaukosäädä. Ai jaa, okei. Moni ei tykkää niistä. Joo, täytyy vaan aina
vakiopaikka kun löytää. Joo, se pitää ruumata se tuohon seinään kiinni johonkin. Niin voisin se ruumatakin, se on totta. Joku paikka sen. Kultalevy vielä. Niin, kultalevy vielä. Tärkeintä maailmassa. Kyllä. Niin. Hei, kiitoksia Marita. Oli mahtavaa, että päästiin käymään täällä. Ei muuta kuin hyviä joulunodotuksia tässä vaiheessa. Samoin, kiitos. Jatketaan tästä. Jatketaan. Jees, ei muuta kuin pysyhän kanavalla ja muista laittaa kanavaa tilaukseen, niin heti kun on 1000 tilaajaa meillä täynnä, niin sit voi voittaa ilmalämpöpumpun. Ei muuta kuin seuraavaa videoa. Se on moro.